Very good evening again from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. Welcome into our mystery meditation of Epiphany. Tervetuloa meidän mysteerimietiskelyyn, loppiaisen mietiskelyyn. Today it is also the new moon in Capricorn. It has been about what it is. It was around 3 o'clock, 3:30 a.m. Finnish time, so it is 18 hours ago, and also, but anyway, it is still these energies of the new moon, jota kuinkin 18 tuntia sitten oli tuo uuden kuun hetki, jotenka olemme uuden kuun energioissa. The new moon will take us into the mystery of creation. Uusi kuu vie meidät luomisen mysteereihin. It is very powerful and very veiled time. Se on voimallista ja hyvin kätkettyä aikaa. Only some of the disciples, even disciples, follow the new moon impulses. Hyvin harvat seuraavat uuden kuun impulseja ja harvat oppilaistakin. But today we are in the closing energies of Christmas, mutta tänään olemme myöskin lopettamassa joulun energioita. Because this is the energies of closing, but it is also the energies of consummation. That's why it is very good for us to contemplate. Koska nämä ovat täydellistymisen energioita ja lopettamisen energioita, on hyvä meidän mietiskellä. As you know, this is the day what is said that the three kings, they were coming to the Christ child. Tätä päivää sanotaan, että tämä on päivä, jolloin tietäjät tulivat Kristuksen luo. Or they found the way to him, taikka he löysivät tiensä hänen luokseen. We will meditate upon that story. We will also contemplate upon the whole idea of star. Me myöskin virittäydymme tähden ideaan. And then in the end we will hear the story, which might be the story of all of us, the fourth king. Ja vielä lopetamme tämän mietiskelymme 4. kuninkaaseen, joka voi olla meidän oma tarinamme. The early fathers recognized the truth and realized that the story written in the heavens had a definite relation to humanity and to the evolution of human souls. Varhaiset esi-isät tiesivät totuuden ja ymmärsivät, että taivaissa kirjoitetulla kertomuksella on tietty yhteys ihmiskuntaan ja ihmissielujen evoluutioon. Clement of Alexandria tells us that the path of souls to ascension lies through the 12 signs of the zodiac. Aleksandrialainen Clement kertoo meille, että sielujen polku ylösnousemukseen kulkee zodiakin 12 merkin kautta. We are in the energies of Capricorn, the sign of consummation, the sign of initiation. Nyt olemme Kaurin energioissa, täydellistymisen ja initiaation energioissa. The church festivals today are based not upon historical dates in connection with the outstanding religious figures to which they refer, but upon the times and the seasons. Ja tämän päivän kirkon juhlat pohjautuvatkin ei-historiallisiin päivämääriin liittyen merkittävään uskonnollisiin hahmoihin, joihin ne viittaavat vain aikoihin ja vuoden aikoihin. So let us just pause for a while and align. Nyt pysähdymme hetkeksi ja virittäydymme. Welcome the energies of the new moon.
toivota tervetulleeksi uuden kuun energiat. And we try to be very sensitive to the cosmic energies today, because we think about what star means. Me yritämme olla kosmisiin energioihin yhteydessä. Mietiskelemme, mitä tähti tarkoittaa. What all these stars in the heavens, what do they mean to us? Kaikki nuo tähdet taivaalla, mitä ne tarkoittavat meille? What was the star of Bethlehem? Mikä oli Bethlehemin tähti? There are many ponderings upon that. On monia vihjailuja näistä. The star of Sirius, Siriuksen tähti. The conjunction with Jupiter and Saturn, Jupiterin ja Saturnuksen konjunktio. Several guesses of different conjunctions, monia muita arvailuja konjunktioista. But we will now think about Sirius, mutta me mietiskelemme myöskin Siriusta. Three kings in the heavens are those stars in the Orion belt. Nuo 3 kuningasta taivaissa on Orionin tähtivyössä. We saw how in the birth of Bethlehem the date was fixed astronomically nearly 4 centuries after Christ was born. Näemme, kuinka Betlehemin syntymässä päivämäärä päätettiin astronomisesti lähes 400 vuotta sen jälkeen, kun Kristus oli syntynyt. The combination of Virgo with the star in the east, Sirius, and the 3 kings symbolized by Orion's belt was the determining factor. Neitsyön yhtymä idässä olevan tähden Siriuksen kanssa ja 3 kuningasta Orion vyön symboleina oli määräävä tekijä. The Virgin was seen in the east with the line of the horizon passing through her center, and this is one of the factors determining the doctrine of the virgin birth. Neitsyt nähtiin idässä horisontin linjan kulkiessa sen keskuksen kautta, ja tämä oli yksi niistä tekijöistä, jotka määrittävät oppia neitseellisestä syntymästä. So let us now align with these 3 kings in the heavens. Virittäytykäämme nyt näihin 3 kuninkaaseen taivaissa, the 3 wise men, 3 viisaaseen mieheen, and these energies which are pouring through Orion, ja näihin energioihin, jotka kulkevat Orionin kautta.
These celestial markers point to Sirius on the horizon. Nämä taivaalliset merkit osoittavat Siriuksen horisontissa. The place where the solar savior is born as the sun rises. Paikkaan, jossa aurinkopelastaja syntyy, kun aurinko nousee. This effort to hide the facts and truth represents yet another of the attempts to keep the world from knowing about the natural meaning behind these patiently mythical biblical motives. Tämä yritys salata tosiasiat ja totuus edustaa vielä toista yritystä estää maailmaa tietämästä luonnollista merkitystä näiden ilmeisesti myyttisten raamatullisten aiheiden takana. So for us, Sirius is the key thing to follow. Kaikille meille Sirius on yksi aivan kohta, jota seurata. Also, it is 16 days from the solstice. Nyt on 16 päivää auringon talvipäivän seisauksesta. The 16 is related to the throat center. Throat center, it is said that it has 16 petals. Tuo 16 liittää meidät kurkkukeskukseen. Sanotaan, että kurkkukeskuksessa on 16 terälehteä. This day of Epiphany is a mystery day of annunciation. Announcing. Tämä on salainen julistuksen päivä. We announce that the Christmas days are over. Me julistamme, että joulu on nyt ohi. But it is much deeper thing. Mutta tähän liittyy paljon syvempi asia. It is related to the aspect of how the strong souls are able to go through the many tests and they are reaching their king. Voimalliset sielut pystyvät menemään testien läpi ja he löytävät kuninkaansa. We all can contemplate upon that. Voimme kaikki mietiskellä. We still keep our eyes focused upon the skies and the three kings. Me katsomme taivaalle ja näemme nuo 3 kuningasta. They are representing, that is how it is esoterically told and taught. They represent all 3 bodies. Esoterisesti sanotaan, että nämä 3 kuningasta edustavat 3 kehoa. We can contemplate upon our own bodies. Do our bodies, 3 bodies, all follow Sirius or point to the star of Sirius? Kuinka meidän 3 kehoamme, osoittavatko ne kaikki Siriusta kohti? Are all our bodies able to respond the energies of Sirius? Pystyvätkö kaikki meidän kehomme vastaamaan Siriuksen energioihin? Can we be the 3 kings within ourselves? Voimmeko me olla itsessämme 3 kuningasta? Can we think about all who are strong? Voimmeko me mietiskellä niitä, jotka ovat vahvoja? DK says, mestari DK sanoo, we work not with all who would demand our aid, but leave the lesser lights to be handled by our disciples and the lesser teachers. Me emme työskentele kaikkien kanssa, jotka haluavat apuamme, mutta jätämme vähäisemmät valot oppilaittemme ja pienempien opettajien hoidettaviksi.
We confine ourselves to training those stronger souls, those more potent people whose lives can be focused in radiance and whose response and effort warrant our endeavor. Rajoitumme niiden vahvempien sielujen kouluttamiseen, noiden kyvykkäimpien ihmisten, joiden elämä voi olla keskittynyt säteilyyn ja joiden vastaanotto ja ponnistukset oikeuttavat yrityksemme. So the three wise men, the three kings are representing those strong souls. 3 viisasta miestä, 3 kuningasta edustavat vahvoja sieluja. Let us imagine, because we are supposed to act as Eve, let us contemplate that we are becoming the 3 kings, that our 3 bodies are following the Christ, and that's why try to recognize the star within. Kääntykäämme niin, että 3 kehomme voivat olla 3 tietäjää, jotka kääntyvät kohti Kristusta, ja siksi seuraa tähteä sisälläsi.
With intensity, you look upon the star of Sirius. Keskittäytyneesti katsot Siriuksen tähteä. Star is a sun. Tähti on aurinko. Who has come to its evolution to the point that it can just give from within, from oneself. Kehitys tähdessä on tullut siihen kohtaan, että tähti vain antaa itsestään ja voi antaa itsestään. Radiating, shining, giving to others, säteillen ja loistaen ja antaen toisille. When we can become a star, milloinka me voimme tulla tähdeksi? When we can lift the others, kun me voimme kohottaa toisia. Align horizontally with all of your co-workers and group members. Horisontaalisesti virittäydy kaikkien kanssa työntekijöihisi. With all of those who love, you love. Kaikkien niiden kanssa, joita sinä rakastat. And vertically, those who have gone beyond and whom are lifting you. Vertikaalisesti kaikkia niitä, jotka ovat jo kulkeneet edelläsi ja joita sinä rakastat ja jotka kohottavat sinua. That forming a four-pointed star, ja tämä luo nelisakaraisen tähden. Clear away the problems which confront your co-workers. Puhdista pois ongelmat, jotka estävät sinun kanssatyöntekijöitäsi. So that increasingly you stand with your group, niin että kasvavassa määrin seisot ryhmäsi kanssa, giving them the knowledge which you is so abundantly generate, ja annat tietosi, jota niin suuresti kehität itseesi. See with clarity the outlines of the task ahead to which the group is dedicated. Näe selkeästi ne ponnistuksen ja päämäärän rajat, ääriviivat, jotka ovat edessäsi, johonka ryhmäsi on omistautunut. We meditate as a group. Me mietiskelemme kuten ryhmä. And that holds the seeds of group integration. Ja se ylläpitää ryhmän integraation siemeniä. We all are moving towards the star. Me kaikki kuljemme kohti tähteä. We all are moving, trying to find the Christ. Me kaikki liikumme ja pyrimme löytämään Kristuksen, the living Christ, the Son God, löytämään Kristuksen, elämän Kristuksen, aurinkojumalan.
See all your co-disciples in the light of the star. Näe kaikki kanssatyöntekijäsi, oppilaat ympärilläsi tähden valon alla. Now visualizing each of them with a star, a 4-pointed star between their eyebrows. Näen nyt jokaisen oppilaan otsalla 4-sakarainen tähti, as the symbol of an awakened Ajna center and of an integrated personality, joka on heränneen Ajna-keskuksen ja integroituneen persoonallisuuden symboli. The Ajna center which is stimulated with the energies of Capricorn. Ajna-keskus, joka stimuloituu Kaurin energioista. And above the group, see the 5-pointed star, the symbol of initiation. Ja ryhmän yläpuolella 5-sakarainen tähti, joka on initiaation symboli. Or Stella Maris, the star of Venus. Taika Stella Maris, Venuksen tähti. Send forth to your group now, because as I was saying in the beginning, today is 16th day from solstice. We use our throat center. Say something. Say a magical word to your group members. Utter the word. Nyt sano maagisesti, lausu se ryhmällesi sana, joka tulee mieleen. And that is the word that you can use during these 3 coming months. Ja tuo on se sana, jota voit käyttää 3 tulevan kuukauden aikana. This day is also celebrated as the baptism of Jesus. Tätä päivää myös vietetään Jeesuksen vihkimyksen kasteenpäivänä. When the dove is descending, jolloinka kyyhky laskeutuu. The Holy Spirit descends. Pyhä henki laskeutuu. And this makes a clear division between the old and the new. Ja tämä merkitsee selkeästi vanhan ja uuden. The coming 3 months ought to be about the new. Tulevien 3 kuukauden ajan tulisi olla uudesta. But they are very difficult energies to handle. Mutta ne ovat vaikeita energioita ylläpitää ja viedä eteenpäin. It needs your understanding. Se tarvitsee sinun ymmärtämystä. And strength that you are able to respond to these higher, subtler energies of these 3 signs of Capricorn, Aquarius and Pisces. Ja sinulta vaaditaan kykyä, jotta voit vastata korkeampiin Kauriin, Vesimiehen ja Kalojen energioihin. Imagine before you a portal or window to the new. Nyt näe edessäsi portti taikka ikkuna uuteen. And send out your love. Ja lähetä
rakkautesi. To all of those who guide the destiny of men, humankind. Kaikille niille, jotka ohjaavat ihmiskunnan kohtaloa, but not in the hierarchy, mutta ei hierarkiassa, but among men, among human beings, mutta ihmiskunnan tasolla. Your government, do this with as much love as you can, and without much thought. For thought can be separative and critical where there is not adequate knowledge. Lähetä rakkaus hallitukseesi, niin paljon rakkautta kuin pystyt, mutta ilman ajatuksia, koska ajatus saattaa olla separatistinen ja kriittinen, silloin kun meiltä puuttuu tarpeellinen tieto. This is an initial part of the technique of dissipating group clamor. Ja tämä on erityisosa siitä, kun pyrimme hälventämään ryhmän harhoja. As the Christ will bring the best of us, please bring also the best of those who are guiding the human race on physical plane. Kuten Kristus tuo parhaimman ulos, anna rakkautesi tuolla paras ulos niistä, jotka ohjaavat ihmisheimojen ja rotujen kohtaloita. And envision the best destiny for humanity. Ja nyt näe paras kohtalo ihmiskunnalle. In the light of the star. Tähden valossa. And now sound Om, raising your consciousness and coming as close to the hierarchy as possible. Sound it inwardly. Ja sisäisesti lausu Om, kohottaen tietoisuutesi niin lähelle hierarkiaa kuin mahdollista. Now we will move into the mystery contemplation. Nyt siirrymme mysteeriseen pohdiskeluun. We will listen parts of Gospel according to the Matthew. Nyt kuulemme osan Matteuksen evankeliumista. And follow the story. Within, seuraa tuota tarinaa sisäisesti. What does it tell to us? Mitä tuo tarina kertoo meille? Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, Jerusalemeen tuli idästä tietäjiä, saying,
Where is the king? Where is he that is born King of the Jews? For we saw his star in the east, and are come to worship. Ja he kysyvät, missä on kuningas? Missä se juutalaisten kuningas on, joka on nyt syntynyt? Me näimme hänen tähtensä nousevan taivaalle, ja tulimme osoittamaan hänelle kunnioitustamme. And when Herod the king heard it, he was troubled, and all Jerusalem with him. Kuullessaan tästä kuningas Herodes pelästyi, ja hänen kanssaan koko Jerusalem. And gathering together all the chief priests and scribes of the people, he inquired of them whether Christ should be born. Hän kutsui koolle kansan, ylipapit ja lainopettajat, ja tiedusteli heiltä, missä Messiaan oli määrä syntyä. And they said unto him, In Bethlehem, O Judea, for thus it is written through the prophet. Juudean Betlehemissä he vastasivat, sillä näin on ilmoitettu profeetan kirjassa. Then Herod privately called the wise men, and learned of them exactly what time the star appeared. Silloin Herodes kutsui salatietäjät luokseen ja otti heiltä juurtajaksain selville, milloin tähti oli tullut näkyviin. What does this tell to you? Mitä tämä kertoo sinulle? Who is Herod? Kuka on Herodes? What does he represent? Mitä hän ilmentää? Why is he interested of the new king? Miksi hän on kiinnostunut uudesta kuninkaasta? And Herod sent them to Bethlehem and said, Go and search out exactly concerning the young child, and when ye have found him, bring me word, that I also may come and worship him. Sitten hän lähetti heidät Betlehemiin, menkää sinne, hän sanoi, ja ottakaa asiasta tarkka selko. Kun löydätte lapsen, niin ilmoittakaa minulle, jotta minäkin voisin tulla kumartamaan häntä. And they, the three wise men, having heard the king, went their way. And lo, the star which they saw in the east went before them, till it came and stood over where the young child was. Kuninkaan sanat kuultuaan tietäjät lähtivät matkaan, ja tähti, jonka he olivat nähneet nousevan taivaalle, kulki heidän edellään. Kun tähti tuli sen paikan yläpuolelle, missä lapsi oli, se pysähtyi siihen. What does this tell to you? Mitä tämä kertoo sinulle? What does it mean? Till it came and stood over where the young child was. Mitä tarkoittaa, että tähti tuli sen paikan yläpuolelle, missä lapsi oli, ja pysähtyi siihen?
Do you see the star within? Näetkö sinä tähden sisäisyydessäsi? Do you see the star of east directing you? Näetkö idän tähden ohjaavan sinua? And when they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. Miehet näkivät tähden, ja heidät valtasi suuri ilo. And they came into the house, and saw the young child with Mary his mother, and they fell down and worshipped him. He menivät taloon ja näkivät lapsen ja hänen äitinsä Marian. Silloin he maahan heittäytyen kumarsivat lasta. And opening their treasures, they offered unto him gifts. Avasivat arkkunsa ja antoivat hänelle kalliita lahjoja. Gold, frankincense and myrrh, kultaa, suitsuketta ja mirhaa.
These gifts are very valuable in those days, and they are symbolizing many things. Nämä lahjat olivat kallisarvoisia tuohon aikaan ja ne symboloivat monia asioita. In those days, they were symbolizing gold, symbolizing the kingship. Tuohon aikaan kulta symboloi kuninkuutta. Frankincense was the symbol of the priestly role. Frankincense symboloi roolia, joka kuului pappiuteen. And the myrrh was about being tested. Ja mirha taas ilmensi, että tuli testatuksi. Preferring also to death and embalming. Myrha myös kuvasi kuolemaa ja balsamointia. But myrrh in the form of oil, it was the oil of anointing, the king. Mutta myöskin mirha, joka oli öljyn muodossa, ilmensi myös kuninkuutta, kuninkaan valaamista. But in our teaching, esoteric teaching, they are referring also to physical, emotional and mental forms and bodies. And have to be offered in sacrifice, worship and as a free gift to the Christ within, joka annettiin Kristukselle, sisäiselle Kristukselle. Gold was the symbol also for the material nature, which must be consecrated to the service of God, joka täytyy keskittää Jumalan palvelemiseen. Frankincense symbolizing the emotional nature, which is about aspirations, wishes and longing. This aspiration must rise as incense to the feet of God. Ja tuon frankincense jonka täytyy kohota aspiraationa Jumalan jalkojen juureen. Incense, which is also the symbol of purification. Suitsuke, joka on myös puhdistautumisen symboli. And myrrh, what could be interpreted as the bitterness which is related to the mind. Ja mirha, joka liittyi mieleen. All that battle which is gone through in the mind, and where the mind follows
kaikki taistelu, mikä käydään mielessä ja minnekä mieli kääntyy. In the mind, we have to find the Christ. Mielessämme meidän tulee löytää Kristus. And as the three wise men, so we are gathered around him. Ja kuten 3 viisasta, myös me olemme keräytyneet hänen ympärilleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Be in that cave of initiation. Ole vihkimyksen luolassa. Or in the manger where the Christ is born. Taikka tallissa, jonka Kristus syntyi. With 3 wise men, 3 tietäjän kanssa. And feel the presence of the Christ. Ja tunne Kristuksen läsnäolo. What are your gifts for him? Mitkä ovat sinun lahjasi hänelle?
Go forth. Mene eteenpäin. And find the newborn baby, the Christ. Ja löydä vastasyntynyt Kristus. Offer your gifts. Anna hänelle lahjasi. And being warned of God in a dream, that 3 wise men should not return to Herod, they departed into their own country another way. Unessa Jumala varoitti tietäjiä palaamasta Herodeksen luo, ja niin he menivät toista tietä takaisin oman maahansa. Now when they were departed, behold, an angel of the Lord appeareth to Joseph in a dream. Tietäjän lähdettyä Herran enkeli ilmestyi unessa Joosefille ja sanoi, Arise and take the young child and his mother and flee into Egypt. Nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä mukaasi ja pakene Egyptiin.
And he arose and took the young child and his mother by night, and departed into Egypt. Joosef heräsi unestaan, otti heti yöllä mukaansa lapsen ja hänen äitinsä, ja lähti kulkemaan kohti Egyptiä. And was there until the death of Herod, that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Out of Egypt did I call my son. Siellä hän pysytteli Herodeksen kuolemaan asti. Näin kävi toteen, mitä Herra oli profeetan suulla ilmoittanut. Egyptistä minä kutsuin poikani. Then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, was exceedingly wroth. Kun Herodes huomasi, että tietäjät olivat pitäneet häntä pilkkanaan, hän raivostui. And from this moment starts the awakening process of humanity. Tästä alkaa ihmiskunnan herääminen. The simple shepherds, simple in hearts, were able to listen and start the long journey towards the Christ. Yksinkertaiset paimenet, yksinkertaiset sydämessään, jotka pystyvät kuulemaan, aloittivat pitkän matkan Kristuksen luo. The three kings, the wise ones, who were aware, came to him and committed themselves to his service. 3 kuningasta, 3 viisasta, jotka olivat tietoisia, tulivat hänen luokseen ja omistautuivat hänelle. Those who he could initiate. He, jotka hän pystyi vihkimään. How was your long journey? Mikä oli sinun pitkä matkasi?
But when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeareth in a dream to Joseph in Egypt. Kun Herodes oli kuollut, Herran enkeli ilmestyi Egyptissä Joosefille. And said, ja sanoi, Arise and take the young child and his mother, and go now into the land of Israel. Nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä mukasi ja palaa Israeliin. For they are now dead that sought the young child's life. Sillä ne, jotka halusivat surmata lapsen, ovat nyt kuolleet. And he arose and took the young child and his mother and came into the land of Israel. Joosef heräsi, otti mukaansa lapsen ja hänen äitinsä ja palasi Israelin maahan. What does this mean for us? Mitä tämä tarkoittaa meille? But when he heard that Archelaus was reigning over Judea in the room of his father Herod, Joseph was afraid to go thither, and being warned of God in a dream, he withdrew into the parts of Galilee. Mutta kun hän kuuli, että Judean kuninkaaksi oli Herodeksen jälkeen tullut tämän poika Archelaus, hän ei uskaltanut mennä sinne. Saatuaan sitten unessa ohjeen, hän meni Galileaan. Now again 3 times the angel came and directed Joseph. Nyt 3. enkeli tuli ja ohjasi Joosefia. And so they came and dwelt in a city called Nazareth, ja niin he asettuivat siellä kaupunkiin, jonka nimi oli Nasaret, that it might be fulfilled, which was spoken through the prophets, that he should be called a Nazarene. Ja niin tapahtui ja kävi toteen profeettojen ennustus, että häntä kutsuttaisiin nasaretilaiseksi. So is the short story of the Holy Family, how the family needed to flee into Egypt. Ja niin tämä tarina, lyhyt tarina, kertoo meille, kuinka pyhä perhe, jonka täytyy paeta Egyptiin. What is that karmic relationship? Mikä on tuo karminen yhteys? When Moses took his group out of Egypt, and now Jesus came with his family and got protection from Egypt. Mitä se tarkoittaa, että Mooses karkasi tai teki pakomatkan kansansa kanssa Egyptistä, ja nyt Jeesus pyhän perheensä kanssa haki turvan Egyptistä. We might ponder on these relationships. Me voimme pohdiskella näitä yhteyksiä and this mystery, ja tätä mysteeriä. But we have also to the end a story of the other wise man, the 4th king. Nyt luemme tarinan 4. viisaasta miehestä, 4. kuninkaasta.
And let us, while we are hearing the story, let us imagining and trying to understand the symbolism of this. Kun kuulemme tarinaa, mietiskelkäämme sen symboliikkaa. Like the other Magi, so there was the king which is called Artaban, the story of Artaban. Oli 4. kuningas, jonka nimi on Artaban. Like the other Magi, he sees signs in the heavens proclaiming that the king has been born among the Jews. Ja kuten muut maagikot, hän näkee taivaassa merkit, että uusi kuningas on syntynyt. Like them, he sets out to see the newborn ruler. Ja kuten muut, hän lähtee eteenpäin etsimään uutta hallitsijaa, carrying treasures to give as gifts to the child. Ja hänellä on lahjat mukanaan lapselle, a sapphire, a ruby and a pearl of great price. Safiiri, rubiini ja suuri kallis helmi. However, he stops along the way to help a dying man, which makes him late to meet with the caravan of the other 3 wise men. Mutta kuinka ollakaan hän matkallaan pysähtyy auttamaan kuolevaa miestä, ja siksi hän ei ehdi karavaaniin 3 muun viisaan miehen kanssa. And because he missed the caravan and he can't cross the desert with only a horse, he is now forced to sell one of his treasures in order to buy the camels and supplies necessary for the trip. Ja koska hän ei saa karavania kiinni, hän ei voi mennä yli aavikon, mukanaan vain hevonen, ja niin hänen täytyy nyt antaa yksi aarteistaan pois ja ostaa sillä kameleita ja muita tarpeaineita mennäkseen matkalle. He then commences his journey, but arrives in Bethlehem too late. Ja nyt hän lähtee matkalle, mutta tulee Betlehemiin liian myöhään. To see the child, nähdäkseen Kristuksen, whose parents have now fled to Egypt, jonka vanhemmat ovat nyt paineet Egyptiin. He is so disappointed. Hän on niin pettynyt. And he suffers in his heart. Ja hän kärsii sydämessään. He didn't find the child. Hän ei löytänyt lasta.
He is restless. Hän on rauhaton. He does not know what to do. Hän ei tiedä nyt mitä tehdä. But he saves the life of a child at the price of another of his treasures. Mutta hän pelastaa lapsen hengen toisella aarteellaan. And he then travels to Egypt and to many other countries, searching for Jesus for many years and performing acts of charity along the way. Hän menee Egyptiin ja moniin muihin maihin ja etsii Kristusta monta vuotta ja tekee hyviä tekoja matkallaan. After 33 years, Artaban is still a pilgrim and a seeker after light. 33 vuodenkin päästä Artaban on vieläkin pyhin vaellusmatkallaan ja etsien yhä vain valoa. Artaban arrives now in Jerusalem just in time for the crucifixion. Nyt Artaban saapuu Jerusalemiin juuri ristiinnaulitsemiseen. But he spends his last treasure, the pearl, to ransom a young woman for being sold into slavery. Mutta hän kuluttaa viimeisen aarteensa helmen, pelastaakseen nuoren naisen, ettei häntä myytäisiin orjaksi. He tries to find the Christ. Hän yrittää löytää Kristuksen. But now he is then struck in the head by a falling roof tile and is about to die. Mutta hänen päähänsä putoaa tiiliskivi ja hän on lähellä kuolemaa. Having failed in his quest to find Jesus the Christ, but having done much good through charitable works. Ja niin hän ei löydä Kristusta, mutta on tehnyt paljon hyvää pyrkiessään Kristuksen luo.
His hands are empty. Hänen kätensä ovat tyhjät. All his treasures are gone. Kaikki hänen aarteensa ovat menneet. Those he was saving for the Christ. Kaikki ne, jotka hän oli aikonut antaa Kristukselle. And he is dying. Ja hän on kuolemassa kuolemaisillaan. But then he hears the voice. Mutta sitten hän kuulee äänen. Verily, verily, I say unto thee, todellisesti, totisesti minä sanon sinulle. Inasmuch as thou hast done it unto one of the least of these my brethren, thou hast done it unto me. Se, mitä sinä olet tehnyt kaikille muille pienimmistäni, sen sinä olet tehnyt minulle. And the fourth king, fourth wise man, he dies in a calm radius of wonder and joy. Ja niin neljäs kuningas, neljäs viisas mies on suuressa säteilyssä ihmeen ja ilon. His treasures were accepted. Hänen aarteensa hyväksyttiin. And the other wise man found his king. Ja niin neljäs viisaista löysi kuninkaansa.
And this was the story of the fourth wise man. Ja tämä oli tarina 4. viisaasta miehestä. Along these teachings, we wish you beautiful Epiphany, very blessed day, strong new thoughts for the coming months. Me toivotamme teille ihanaa, kaunista loppiaista, vahvoja uusia ajatuksia tuleville kuukausille. Namaste from Finland ja namaste täältä etelästä. Cerca